vieläkin lähettäjä. Ja Viitikko taitaa mennä kärkeen, kyllä sieltä tulee semmoinen vielä pyörähtää. Ja onko se kommeri? Kommeri pyörii muutaman lenkin ja näin. Viitikko kärjessä 233. Sutinen kakkospaikalla. 2 numerolla ajava Sivonen 3. Innanmaa 4. Ja sitten pyörähtää Suomela siinä 265. Kärkinen nousee näin ollen vitospaikalle 69. Lehto pääsee sieltä irti myöskin ja lähtee Viitikko kävissä 233. Siinä pyörähtää saman tien tuolta. Tulee pääsuoralle ja valahtaa koko Innanmaa nousee kakkospaikalle. Eikö näin ollutkin? Kyllä 265. Kärkinen hakee kolmospaikkaa. Keltainen lippu sitten päälle. Mikon autosta ohjaus. Kärkinen mustavalkoinen varoittava lippu perään ajosta. Kärkisen pitää mennä nyt tarkasti loppumatka, koska mustavalkoinen lippu on alla. Viitikko painaa kärkipaikalla ja Innanmaa Kalle on kakkospaikassa kiinni. Eroa on kyllä nyt Viitikkoon niin paljon, että ei tuota kyllä enää ajamalla kiinni oteta. Ja näin on Viitikko painamassa tuolta selkeää mutta Viitikko on 2015 Kunkku on siis ottamassa nyt sen triplan itselleen, eli ensimmäisiä kuljettajia, joka ottaa suoraan peräkkäin 3 voittoa. Näin on Viitikko lähdössä. Ruutulipulle kyllä, näin se on äkkiä ajettu tuo Innanmaa kakkospaikalla. Sitten on nousija Kärkinen kolmospaikalla ja hirveät erot tässä syntyi joka tapauksessa. Ei tullut oikein sellaista tiukkaa